Pukki teki talvella hyvät kelkkakaupat, mutta nyt kesäksi Polaris pönkijäpaketti Kelion konehuollosta on oikea peli. Neliveto, vinssi, peräkärry ja kääntyvä aura. 8290. 4 vuoden takuulla. Pukki teki talvella hyvät kelkkakaupat, mutta nyt kesäksi Polaris pönkijäpaketti Kelion konehuollosta on oikea peli. Neliveto, vinssi, peräkärry ja kääntyvä aura. 8290. 4 vuoden takuulla.